Okay, let's go. Luna vetää perässänsä komiaa kärryä, jolla istuu hieno, mutta hurja herra. Matkalla kirkkoon kyllä. Asioita pitää kylillä hoitaa, pankki, osuuskauppa, parturi odottaa. Jaksapa vielä pollet yksi penin kulma, tiedän että jano ja nälkä on sulla. Perillä saat heinää, kauraa ja vettä, mitä tarjoaa sinulle teräsmies Leppä, joka on siis ammattiltaan seppä. Hurja herra tuumaa, vielä minä naisen komian naapurilesken, asian kylläkin hieman kesken. Sillä hän ei ole leski ensin alkuunkaan vielä. Taivaalta sataa lumihiutaleita kuin manna.